Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin Suomen mestaruuskisoja kesältä 2023 Lahden Mukkula. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Kyllä, enkä lähde kulumallakaan. Eikä vaiheta, koska vaihtamalla ei parane. Meillä on tässä kolmannella kierroksella sijat 5-8 meidän heittueena, niin kuin aiemmillakin kierroksilla ollut. Eli jahtikortti. Meillä on Lehtisen Lauri, Ryhäsen Miro, Pantsari Eemi ja Pyry Joutsen. Tuttuja miehiä kaikki. Kyllä, nyt on joka ikinen ukko päässyt tänne pyörähtämään meidän kanavalla. Lauri Miro tunnettu, että ne erittäin laadukasta golfia pelaa molemmat. Kyllä, nimenomaan sitä fiksua peliä. Kyllä, ja sitten Pyry Joutsen vuodesta toiseen, kun on SM-kisat, niin mies tulee pelaamaan. Kyllä. Ja Eemi Pantsari, aika makea ensi-esiintyminen. Kyllä, todellakin. Upeasti aloittanut. Ja tilannehan tosiaan on se, että vaikka tässä tosiaan ollaan podiumin takana aivan, niin kärki on päässyt jo pikkusen karkaan. Kyllä, siellä on pistetty kaasua. Täällä ei ole oikeastaan SM-kisoissa varaa heittää yhtään semmoista OK-kierrosta. Että pitää olla hyviä kierroksia kaikki. Ensimmäisenä vuorossa tuloksessa 9 heittoa alle paarin. Jyväskylän liitokiekkoilijoita edustava, sponsoreinaan Latitude 64 sekä Privastore, Lauri Lehtinen. Tämä Lauri! No niin, sinne on ruvennut perjantaina vähän väkeäkin saapumaan paikalle enemmän. Kyllä, ja mikäs tätä korttia seurata? Niin, lauantaina, joo. Lauri avaus, kaikki tietää, korkea haiser. Ja onko tosi leveä. Ja se on siellä. 5-6 metriä. Se on aika lailla hyvä. Tuloksella 9 heittoa alle paarin. Frisbee Golf Club Hyrylää edustava Miro Ryhänen. Ja Ryhäsen Miro. Ja ei voi muuta kuin sanoa tuonne aivan uskomaton läpilyöntikausi kyllä ollut Mirolla. Joo, ja Mirollahan esimerkiksi ei ole omia niinku kiekkovalmistajia ja sponsoria. Ei ole, joka on tuonne hyvin harvinaista. Kyllä, mutta mahdollista hän ei toisaalta heittää ihan mitä vaan. Kyllä, kyllä. Seuraavana kyllä, vuorossa tuloksella erittäin loistava avaus. Joen liitokiekkoa edustava Eemi Pantsari. Pantsarvagen! No niin. Mitä? Pantsarvagen? Niin kuin se sanoo? En se ole ihan varma. Mutta kyllä se kauas heittää, joten se voisi kyllä niin... Mennä panssarivaunusta. Menisi se varmaan panssarivaunusta. Tuo on hauskan näköinen tuo heitto ja se, että se lentää niin hirmu kauas. Joo, meneekö liian kauas? No menihän se. Ja niin lähet. Niin oli. Ja kortin täydentää tuloksessa 7 heittoa alle paarin. West Coast Disc Golfersia edustava, sponsoreinaan Full Flight Store sekä White Toast, Pyry Joutsen. Sieltä sitten Pyry vielä neljäntenä meidän heittuessa. Eiköhän sillä ole hyvin samanlainen heitto tulossa kuin kahdella aiemmallakin veijarilla. Näin voisi olettaa. Tämä on tosiaan, niin tässähän jännitetään, meneekö se auttiin vai ei, että se on niin pienestä kiinni kuitenkin. Aivan. Siinä on tosiaan ennen korjaa on se pikku oja siinä, ja joka tämä on kyllä niin sain havaita viikonloppuna, että se on yllättävän syvä siellä. Joo, niin mä pistin sut uimaan sinne. Arttu siis toimi Raulin kädinä, ja kuten arvata saattaa, niin minähän heitin kiekolla järveen, ja Arttu välittömästi uimaan. Niin, tai ojaan tässä tapauksessa. Ojaan. Hyvät avaukset oli kaikilta. Harmillisesti Pantsarilla meni sen muutaman sentin auttiin, mutta näin se vaan on tämän väylän kanssa. Kyllä, ja Eemi pelasi mielestäni ihan fiksusti dropparita laittamaan tuohon korin alle hyväksi. Se, että nyt tänään tulee tästä nelonen ja hyökkäys alkaa sitten väylältä 2. Joo, ja kuten näkyy, niin vielä aika kova tuuli, niin korotettu kori 15 metriä. Kaikkea voi tapahtua. Kyllä. Voi mennä jopa sisään. Kyllä, kyllä. Olisi kannattanut yrittää. Ja moni näytti laittaneenkin. Kyllä. Sieltä Pyryltä erittäin hyvä varma putti sisään. Ensimmäinen väylähän pelasi finaalipäivänä ylivoimaisesti helpoimpana. Tähän tuli enemmän birdejä kuin mitään muita lukuja. Joo. Se kertoo aika paljon siitä, että kuinka helppona se on pelannut. 2,6 keskiarvo. Tästä siirrymmekin väylälle 2. Joo, tää olikin vähän pitempi siirtymä tässä ykköseltä kakkoselle. Joo.
Ja kakkosväylä. Tässähän tosiaan ratasuunnittelija on tehnyt tämän sen mittaiseksi, että tänne voi tuosta avausheilta suoraan hyökätä tänne korille. Mm-hmm. Mutta tosi harva sitä lähti tekemään. Ei kukaan. Kommenteissa oli kerrottu, että joku pelaaja oli kuulemma. Oli useammalla kierroksella heittänyt avauksen tonne. Mutta kukaan ei ollut ottanut Eagleä kuitenkaan. Nee. Että sehän tässä nyt sitten saavutettu etu tavallaan, otettu riskiin, niin oli aika lailla nolla sitten. Mutta jos on niinku rukkasta ja itseluottamusta, niin kyllähän tonne voi hyökätä. Niin, no sillä... Mutta että kannattaa. No siis sillä saa niitä internetpisteitä. Se on kyllä totta, ja toisaalta taas sitten niinku, kyllähän yleisö tykkää semmoista, ja joo, sponsorit ja näin ikään. Joo, internetpisteet on tärkeimmät silloin, kun puhutaan sponsoreista. Kyllä, puhutaan ammattilaisurheilusta. Mm. Mutta niin, tässä nyt rupatellaan niitä näitä, kun... Nämä on maailman tylsimpiä putterihyssejä. Niin, että niin ammattipelaajat heittää tuommoiselle saanneliöalueelle kiekkoon. Onko tuo tiltti? Voi vielä olla. Kyllä se voi olla. Kato, että nyt oli semmoinen rimmi tuossa, että ei missään muussa kiekossa ei tuommoista ole. No niin, nyt päästään jo vähän sitten mielenkiintoisempaa heittoa. Käytössä väylä alkaa tästä. Joo, väylä alkaa tästä. Sama kuin olisi tiin laittanut tuo. Niin, par 3, 100 metriä. Jossa heitetään haiseria tuohon juuri ennen koivua. No, meni pitkälle putille, Miro. Mutta vähän jäi kuitenkin. Lyhyeksi. Joo, vähän lyhyeksi jäi. Ja tässä aukealla ollaan, niin tähän tuulet vaikuttaa aika reilusti tässä kyllä. Et niitä pitää osata lukea ja tarvittaessa myöskin hyödyntää. Oho. Tämä meni päin mäntyä. Nappasko se tuuli niin vauhikkaasti sen, että... Voi olla. Osaskohan Lauri nyt lukea, että siellä on vähän kovempi tuuli, joten kiekko leikkaa pikkusen nopeammin. Leveälle laittoja. Tuuli nosti. Otti oksiin. No. Mutta se on pelissä. On pelissä, mutta... Ei ole hyvä paikka. Ei oo, ei oo. Joo, tuossa koivussa on nuo, mikä on tuossa väylän vasemmassa reunassa, niin siellä on kyllä tosi matala ne okset. Siitä on todella, en sano mahdoton, mutta hyvin vaikea saada puttia niiden koivuoksien alta tuonne korille asti. No Pyry siinä ne... Pyry pisti täydellisen. Sai niinku just ne oikeat lukemat tuosta Lauri heitosta, että Lauri heitti selkeästi liian korkean. Ja pikkusen matalempi samanlainen. Ai että oli hyvä. Lauri joutuu tosiaan polvelta puttaamaan, kun ne koivuokset siinä häiritsee. Joo. Linja hyvä. Korkeus puuttuu, mutta se oli odotettavaakin. Kyllä. Ei ole Emilkään helppoa. Joo, kelpo yritys, mutta ei riitä. 11 metriä. Miro on kyllä putannut erittäin hienosti näissä kisoissa. Ja jatkaa sitä. Tosta vaan. Heti saatiin kakkosrenki merkintä tonne noin. Sitä tähän heti, kun kisan alkuun saapi tommosia pitkiä putteja sisään, niin itseluottamus kasvaa kohisten. Joo. Itse tykkään tuosta Miron pelityylistä, että ei ole oikein minkäänlaisia ylimääräisiä menyyverejä, että niin on hyvin tuommoisen luontaisen näköinen pelaaja. On. Ja sama voisi kyllä sanoa Pyrystäkin kyllä. Että. Joo. Ja tietysti miksei Lauristakin. Miksei Lauristakin. Ja miksei Eemistäkin. Niin. Eemillä on vähän omintakeisempi heittotyyli. No joo, mutta pitkä. Joo, pitkälle kyllä. Meni. Kyllä. Ja niin kuin nähdään, siellä on Niklas Anttila aloittanut kanssa kahden väylän jälkeen kaksi alle. Että vaikea ottaa miestä kiinni, jos joo. Lähtee kärjestä ja ottaa joka väylälle birdie. Väylä 3, alamäkeen. Se ei oikeastaan tässä drone-kuvassa näykään, kuinka paljon tuossa nyt on alamäkeen. Se on ehkä 2-3 metriä typulusta tuossa. On siinä jonnin verran. Sinne midaria voi heittää. Ei ole mitään ongelmaa, mutta väylädriverikin on. Ihan kuule kelpo työkalu tähän. On. Ja kämmentä näkee myöskin paljon tähän heitettä. Kyllähän tämä on tosi kaunis, mutta tämä on tosi pitkä. No... 500 metriä pitkäksi. Vähän se. Ehkä siinä on... No, ne tuulet just, mitkä siellä on. Kyllä. Niin antaa sitä vähän lisää mittaa siihen, että ne... On kyllä tuo pyryheitto. Siinä on kyllä väkevyyttä. Mutta on vähän liikaa. Oli vähän liikaa väkevyyttä. Eikö se ollut midaari? Tuommoinen haiserflippi lähti. Näytti siltä. Kyllä kevyen näköisesti lähti 25 liikkeelle. Metriä pitkäksi.
Oliko Lauri taisi eilen laittaa myös pitkäksi ja auttiin tämä avauksen? Olisikohan... Oho, nyt on kyllä väärä linja. Nyt on tosi väärä linja. Siellä on punaista lippua tarjolla kyllä vain. Ihan rehellinen heittovirhe. Se oli kyllä. En tiedä, oliko väärä kiekko vai väärä heitto. Mutta entä tai tenttä, niin lopputulos oli kuitenkin kehno. Entten tai tenttä, joo. Emme laittaa huomattavasti matalamman ja tää jää lyhyeksi sitten. Mutta se on keskellä väylä. Joo. Kuka ei ole ringissä? Ei ole, Miro oli... Miro ja Pyry on kuitenkin puttaamassa, että... No, niin Pyryllä on kyllä yli 20 metriä tuossa. Puttaamassa. Laurilta erittäin hyvä scramble sinne korin alle. No niin, myös Eemikin laittaa nopeasti sieltä, niin... Siinä ei kameramiehet mennä kerätä perään. Ja tässä nähdään Pyryllä on tosiaan matkaa korille. Aikaamoinen matka ja sieltä korkea putti ja ui ui. Siellähän ketjut kilisee, mutta valitettavasti se ei aivan tässä kohdassa riitä. Sitten Ryhäsen putti myötä tuuleen korotettuun koriin. Tuo olisi voinut etukäteen kuule sanoa myötä tuuleen korotettuun koriin alarauta. Punk. Laurin bogiputti. Oho. Niukka, mutta riittävä. Joo. Laurilla vähän hitaanlainen alku, mutta kyllä se siitä varmasti. Joo, tää on kyllä raaka rata, että ne, kun tässä on ne etuseiska, niin kyllä siinä pitää olla jo miinuksella ja mielellään reippaasti. No näin se on. Muuten tää on ne loppua kohti, niin se on vaan niin paljon vaikeampaa koko ajan. Joo, sitten kun mennään mehtään, niin sitten rupeaa birdit olemaan aika harvalla. Joo, juuri näin. Väylä 4, jälleen kerran varsin yksinkertainen heitto tämän tason pelaajille. Tuommoinen 100 metrin suora heitto. Voit heittää hyssessä oikealta tai vasemmalta, ei oikeastaan väliä. Ja no just näin, että niin, jos otettaisiin tämä kisa-elementti tästä näin pois, niin nämä kaverit heittäisi varmaan vasemmalla jalalla ja välillä ola ylite ja ties millä sen upsista keikkaa. Niin. Mutta sitten... Matalan näköinen. Mut sinne, ringin reunalle. Miro, pitkiä putteja on suosinut nyt. Hyvän näköinen haiserlinja on Pyryllä. Pitkän näköinen heitto. Tuleeko feidiä tänne ajoissa? Sinne, korin taakse. No, tulihan se. Se oli hyvä. Kyllä. Eemi taisi mennä reippaasti pitkäksi viimeksi tässä. Nyt menee reippaasti metsään. Siinä oli kyllä ihan vaan. Grip block. Joo, se oli. Ja Eemin huono, näin nyt sanon, että se on ollut huono alku, ei kyllä tällä väylällä vielä parane. Ei. No mitäs Lauri? Lauri lähti hakemaan, olisiko ihan kuule kannelmille lähteä heittämään? Sinne vaan. No kyllä se on hyvä paikka. Joo. Itse en paljon nähnyt tuota leveämpää linjaa tälle väylälle. Se todellakin siellä on olemassa. Oi. Nyt on kyllä liimaa sormissa Eemille. Otti ne kengät mukaan. Se jäi heti näppeihin kiinni taas. No nyt on kyllä melkoista katastrofia. Tämä on valitettavasti niin tässä vaiheessa kierrosta ja kisaa. Niin ihan katastrofi. Joo, ei näihin ei ole varaa. Ei likikään. Siitä on tulossa. Oho. Hyvä yritys, pikkusen liian korkki. Ja harmillisesti hyppyriin osuu vielä. Oho, ja ei mennyt sekään. Joo. Siellä varmaan voi vähän tunteisiin mennä kyllä tää
pari autit tässä. Mutta sen sijaan Lehtisen Lauri ei häkeltynyt, vaan ottaa birdie ja pääsee taas miinuksen puolelle. No mutta näinpä se. Autit on sinänsä ilkeitä, että ne, jos ei pysy sille skarppina, niin numeroita kasaantuu niin nopeasti. Kyllä. Ja sitten huomaamatta ne kisa voi olla ohi. Pyrkin pääsee vihdoin puttaamaan. Ihan varman näköinen no on birdie. Varman näköinen birdie. Pyry on aloittanut loistavasti. On. Tältä sen pitäisikin näyttää, että ne paljon vihreätä kortissa. Ja kolmas väylläkin kuitenkin putti ohi, toputti ketjusta ulos, niin ei silleen niin kovinkaan kaukana ollut, että olisi 4-4 tässä. Aivan. Eemin quattrobogi tähän oli kisan ainoa. Silloin ainoastaan yksi tuplabogi oli tullut tuolle väylälle. Joo. Tai siis tällä kierroksella. Saatiin nyt tämäkin ennätys tähän meidän videolle sitten. No niin. Mielenkiintoista nähdä, kuinka Eemi tästä itse kasaa sitten. Siis se vaatii aivan huikeata ylisuorittamista. Ja huonoa muistia. Sitähän se tarvii. Kyllä. Voi että kun tuommoinen olisikin. Itse vielä usean viikonkin jälkeen voivottelee huonoa kierrosta. Niin. Selostustudiossakin. Niin, selostustudiossakin vielä. Sieltä Pyry. Vähän liian leveä, mutta sieltä kuitenkin mandat oikein ja auki ollen, niin sieltä pääsee nyt jollakin tavalla vielä yrittämäänkin vielä birdia, mutta pitkä on putti. Sanoisin näin, että paari on taattu. Oho. Lauri heitti suoraan maahan, mutta sai aivan todella suotuisat pomput. Ja se on pikkusen ringin ulkopuolella ilmeisesti, mutta birdia puttamassa. Joo. Sielläkin odottaa tietty tuo korotettu kori, että no, katsotaan kohta. Miro laittaa. Tää on onpa kaunis haiseri. Ja pönttä. Mutta ei valitettavasti siihen oikeaan pönttään. Just näin. Nyt ei pitäisi olla Eemillä paineita. Se on oikeastaan kuule vaan heitä korille. Okei. Okay. Ilmeisesti Eemillä on vähän parempi muisti kuin mitä saisi olla. Ja sanonpa nyt suoraan, aika huono lähäri. Oli se vähän, joo. Olisiko se mennyt tunteisiin? Aivan liian kaukana, niin sieltä aivan ei liian kuin tuulikin. Niin, nosto vaan tuohon korjalle ja pari korttia Pyrylle siitä. Laurilla varma hyökkäys. Varmasti lähtee yrittämään. Lauri on kyllä niin huikea hyvä puttaamaan, että tämä menee pitkäksi. Noihin tuuliin, vaikka on kuinka huikea puttaamaan, niin se on tosi vaikea arvioida sitä, että minkälaisen putin siihen pitäisi laittaa. Näin on. Mutta hei, Eemiltä erittäin hyvä putti. Oli. Hauska tapaa putata kyllä tuo jalat yhdessä. Joo. Persoonallinen tapa, mutta kuitenkin aika tehokas. Oho. Laurin paluuputti. Ja hyvän näköinen. Aivan varmasti meni. Enpä muista, milloin olisin nähnyt, että Lauri puttaa samalla väylällä kahdesti ohit. En pidä Arttu sanoa tuo, mutta nyt sinne tulee joku. No, joku kommentoi siellä. No, Lauri puttasi, muistatko siellä? Ihan viime videolla. Viime videolla just näin. Just näin. Neljällä väylällä. Se on ihan mahdollista, mutta hei kato, mulla on huono muisti. Sulla on huono muisti. Se on sillä tavalla mun parhaita ominaisuuksia frisbeegolferina. Mulla on huono muisti. Joo. Siellä voisi nostaa Rasmus Saukkoriipi -4. Väylä 6. Nyt on kyllä melkoinen, varsinkin näissä tuulissa. Niin nyt on kovat tuulit. Tämä väylä on kyllä tosi vaikea. Tämähän ei ole niin kuin oikeasti ihan supervaikea väylä, mutta kisaolosuhteissa näissä tuulissa niin nuo auttirajat tulee kyllä tosi nopeasti vastaan. Tuolla on helppo tehdä semmoisia virheitä, missä pitää antaa kuule spedeläpsyä kaljua. Miksi? Voi mahota. Miro laittaa hyvin leveä haiseri, mutta ne tuulet just, niin, jotka tulee tuolta oikealta, niin aika komeasti toi kenttä. Loistava heitto. Pyryhän kanssa heittää hurjan kovaa.
Eiköhän varmasti nähdä leveä haiser siellä. Tuuli auttaa kiekkoa tulemaan takaisin tuolta auton yli väylälle. Oi, ja siellähän se on. Oikein hyvä. Helpon näköisiä haisereita. Tässä ei tosiaan tarvitse mitään 170 metrin avausta. Mutta jos semmoisen saa kuitenkin tuohon väylälle osumaan, niin kyllähän tuo väylän loppupää helpottuu hieman. Tässä aletaan olemaan jo niillä mitoilla, että sieltä on aika mukava pelailla seuraavaa heittoa. Kyllä. Ei tarvitse toista moista enää heittää. Ja näyttää siltä, että Eemikin tuuli ottaa. Eemikin painoi kaasua sen verran, että meni vissiin Lauri ohi vielä. Mahdollisesti. Kakkosheitossa olisi, mikäli tällä oikean käden rystyheittoa lähtee hakemaan, niin tarkoitus on heittää noita oikean puolen puita kohti ja sieltä yrittää niitä nuolen päästä tuonne. Onko liian tiukka kulma? Tämä tulee aika paljon vasemmalle, jolloin aukeaa se puskan vasemmalta puolta ohittamisvaihtoehto. Joo, mutta myös niin pikkusen mukavampi haiserheitto sinne koriin. Kyllä, mikäli haluaa. Linja paranee kyllä. Kyllä. Pyry laittaa kanssa tosi, tosi ärhäkän heito siitä. Ja hyvät keskelle väylää. Eikä, kun sinne ylös myös. Vasemmalle puolellekin on ehkä enemmän. Niin. Lauri varmaan. Yrittääkö hän pelata sinne kulmaan vai tuohon ihan päätyy? Leveäriminen kiekko on kuitenkin. Nyt tuo näyttäisi, että vähän. Joo, yrittää sinne pitkälle vasemmalle päästä. Ja aika suotuisa potku. Se on kyllä hyvä pelissä. Paikka. Just joo. Näin. No ei se ihan Eemi päässyt, että olisi Eagle hakenut tähän. Älähän sano. Sano ei, mua. Sanon vaan. Ja Emi lähtee pelaamaan tähän väylän oikeaan reunaan, josta aukeaa semmoinen vähän niin kuin oikoreitti tuonne koriin. Joo. Ja tämä oikoreitti, niin sanoisin, että täällä ylhäällä on jopa mukavampi olla. Niin, tää on siihen saa piirtää just sen banaanin muotoisen heiton, joka on tämä. Paitsi että tämä vähän on lyhyt. Vähän pitempänä. Niin. Voi voi. Ja tuo on paha virhe. Tuo on se virhe, minkä takia tämä väylä pelaa tota useimmilla kierroksilla kaikkein vaikeampana. Joo, tällä kierroksilla itse asiassa ei oikeastaan niinkään vaikeana. Mut kahdella ensimmäisellä kierroksella taas olla vaikea. Tää väki on oppinut pelaamaan tätä vähän paremmin. Kyllä. Sieltä on korkea heitto, joka feidaa sinne korin taakse. Niukasti peli. Nippanappa. Ja tosiaan Lauri heitti niin kauas, että sille aukeaa täältä tavallaan tää ratasuunnittelijan niin kuin ajattelema reitti tänne korille. Mutta liian lyhyeksi jätti, mutta jäi sentään peli. Vähän meinas olla tota niin. No tuo huolimattomuusvirhe se tuommoinen on. Niin se on. Miro vähän laittaa kuin liian korkea ja meneekö tää auttiin? Voi ei. Tupla OP tällä. Eikä käynyt edes pelissä. Sama heitto uudestaan. Nyt raivolla ja varmasti on paljon parempi. Kyllä. Vähän se sinne alas jäi. Oho. Vaan. Joo, no mutta näin. Nämä väylät täällä pelaa, kun laitetaan tuommoiset tikut. Niin. Lauri huolimattomuusvirheestä huolimatta puttaa itselleen birdin tästä väylältä. Ja se on todella hyvä. Miron birdiputti, anteeksi, Eemin birdiputti on täällä ringin ulkopuolella korin takaa alueella. Se meni yli. Pyrylle. Birdiputti ei ole pitkä. Eiköhän nämä laiteta kyllä keskelle tuloa. Pyry on aloittanut kyllä erittäin loistavasti. Hyvin vahva alku. Hyödyntänyt näistä kuusta ensimmäistä väylästä just niin paljon kuin sitä oli tarkoitus saakin. Neljä kappaletta tuli triplopokeja tähän kutosväylälle ja yksi enemmänkin vielä. Joo. Siinä Miro soi edellisiltä väyltä hankkimassa birdit pois.
tälle väylle. Mutta seiska on sitten vielä sieltä vähän helpommasta päästä. Viidenneksi helpoin väylä. Jota, niin, niin omituiselta kuin tämä kuulostaakin, niin tämä rata tavallaan helpottuu tässä näin. Kun on niin, ne on niin pakko pördejä nuo ykkösestä kutoseen, niin nyt silleen paarilla nippanappa selviää. Aivan. Niin se jotenkin tuntuu helpommalta. Aivan. Mutta tämä on kyllä vaikea väylä tämä 7, vaikka onkin niin kuin tilastollisesti helpohko. Niin tuolla on tosi paljon OP:ta. Siellä on hirvittävän paljon OP:ta, että niin, kyllä se haiseri pitää osua niin kuin tosi hyvin sinne. Niin, 120 metriä on kuitenkin aika paljon heitettävä. Tämähän on tosiaan naksun verran ylämäkeen myöskin. 120 metriä ylämäkeen, niin kyllä se aika paljon kättä vaatii. Lauri ja just pelissä. Siitä saa ottaa metrin vielä tangentin suuntaan. Eemi, tää on kanssa hyvä näköinen linja. Kyllä. Se oli taka-autti. Oho. Eikö ole tuttua tässä lajissa, että ne, jos on vähän kakkamäihä, niin se vaan kasaantuu. Se on kyllä joo. Et se ei niinku missään vaiheessa se ei helpotu. Siellä oli mukava pikku noste tuossa Miron avauksessa ja kävi siellä kiesi vielä autin tuo. Eemillä pari putti siellä. Noin 12 metristä ja ylämäkeen pitäisi putoa. Hieno putti. Hirmu hyvä putti. Tiedätkö, minä sanon, että ne frisbee-jumalat, jos Eemi ei olisi ottanut tuota quadropokia, niin tuo se avaus olisi ollut siinä korin juuressa. Ihan sama heitto. Se olisi pysähtynyt siihen. Se on hyvin mahdollista. Se on Eemin uhrattava muutama karhu lisää. Joo. Tai mikä se nyt sitten niille Frisbee Golf Jumalle kelpaa uhrauksen. Lauri kuitenkin hieno birdi. Mirolle tarjolla samanlainen. Oho. Voi voi. Se oli pikkusen oikealla. Pikkusen oli. Nyt nähdään oikeastaan ensimmäistä kertaa Mirolla vähän tämmöstä vapinaa hajoamista. Joo. Tuossa sen Meinas hurahtaa ohi, mutta eipä mitään. Siellä on. Pyry otti kuitenkin omansa. Kaksi birdia ja kaksi paaria tältä väylältä. Sitten väylä 8 ja nyt katsotaan, että kenellä sitä rukkasta on. Joo, tää on aika kiva tämmönen distanseheitto kyllä katsella. Joo, tänne saa kyllä losottaa. 129. Aika järkky ylämäki. 11 metriä nousua. Se on lipputangon verran vähän päälle. Rolleri. Oho. Siistiä. Please mene korille. Please. Mene. Se on putil. No, voi ihan sanata. Toi ihan törkeä heinä. Nerokas tää pyry. Aivan niinku nerokas mies. Nyt Rauli miettii, että miksi minä pelannut. Oisinpa minäkin pelannut tuommoista. Laurilla vähän liian vasemmalla tää heitto. Sieltä saattaa kuitenkin jollakin tavalla päästä hyökkäämään. Jotenkin olisi näyttänyt, että olisi ollut siinä C2 nurkilla. Voi hyvin olla. Eemillähän tosiaan sitä heittomittaa riittää. Harmillisesti pikkusen lehtiin osuu siellä ja sinne ringin, ykkösringin pikkusen ulkopuolelle näytty jäävä. Joo. Ja sitten Miro Ryhänen lähtee tuommoisella ylikääntävällä heitolla hakemaan täyttä fleksiä sinne ja harmillisesti siihen suojapuuhun. Justiin tuommoinen hirvittävän iso aukea, jossa on yksi puu kesken. No totta kai. Mutta tämä näyttää loistavalta. Anto pienen mahdollisuuden jopa, että olisi oikealla linjalla, niin tuo voima olisi riittänyt ketjuosuumiinkin. Just näin. Tämä nyt ansaittu pirkko. Ota se.
Oi, harmi. Yläpantaa. Tuo on semmonen, tiedätkö, mitä ne kehtais kylillä ne mopopojille keuli. Tiedättekö mitä tee? Mukkulan kasiväylällä. Vetäisin rollerilla pirko. Jep. Kyllä kuule, mopopojat, ne olis ihmeissä. Jaa, siellä ollaan tasan 10 metrin viivalla puttamassa birdia. Tää tekis kyllä Eemille hyvää. Ei. Kyllä pikkusen on. Kyllä koettelee. Niin kuin sanoitte, jos olisi se quattropoki sijasta, niin olisi ollut avauspöntössä niin, tai siellä ringissä, niin toki olisi mennyt sisään. Niin olisi. Miro meistä toisintaa edellisen väylän erheen, mutta siellä nähdään viimeinen ketju ja sitten vielä takaa laittoman rajat siellä ottisi vastaan. Tuo on kyllä hirveä tunne tässä lajissa. Ja Miro saa sen katsella uusintanakin. Joo, vaikka sen saakin sinne, niin se silti tuntuu hirveältä. Sitä ajattelee jo seuraavaa, kyllä. Että voi ei. Harmi, olis Pyry päässyt kyllä ne. Kovien poikien sarja. Kyllä olisi kovien poikien sarjassa ollut. Heitäpäs luku, että kuinka monta birdia tälle väylle tuli kierroksella 3. No, koko ajan mä oon sanonut aivan liian vähän, mutta sanotaan nyt vaikka, että 6. 10 oli oikea vastaus. 10 on kyllä silti tosi paljon. On se aika paljon tuohon ne pirkkoja tuolle väylle. Väylä 9. Yksi radan mielestäni hienoimpia väyliä. Ja vaikeimpia. Joo, siis mä tykkään kyllä tästä väylystä myös. Ihan juuri sen takia, kun pitää olla just niin tarkka se heito. Joo. Mut sitten, että kun sä onnistut sen, niin se todennäköisesti menee kyllä perille. Tässä on oikeannäköistä linjaa ja pikkusen liian vakaa kiekko. Joo. Se lähti feidaamaan tuossa lopussa, mutta päätyi kuitenkin tuonne jonkinlaiselle puttipaikalle. Kakkosrinki varmaan. Joo. Lauri lähtee hakemaan kämmäheittoa. Korkea on tää ja aivan ne takapuita pitkin, mutta valitettavasti myöskin osuu sinne. Sieltä pitäisi kuitenkin pystyä 3 pelaamaan. Joo. Tässä Eemillä näyttää hyvältä tämä linja. Ja sieltähän se tulee kyllä. Ui. Se oli yksi parhaimpia avauksia, mitä tähän on nähty. Ja reippaasti paras avaus, mitä on nähty. Sehän on... Tämän perusteella niin koriin voisi vie vielä kauemmas. Aika hurja heitto kyllä. Oli. 9 metriä pitkäksi. Joo. Ja miten sitten Miro? Mirolla on matalampi heitto, menikö? Joka lähtee kuitenkin... se lähti feidaamaan jo. Liian aikas. Otti varmaan vähän osumaan johonkin oksaan. Mahdollisesti. Niin, Lauri. Aika tuommoinen yksinkertainen kämmenlähäri, noin 40 metriä matkaa. Ei pitäisi olla mitään ihmeitä tässä, mutta lähtikö vähän liian kova? Lähtihän se, mutta 6 metriin noin suunnilleen. Pitäisi tuo putti mennä sisään. Tää jäi kyllä kauemmas, miltä se näytti. Joo, ja tästä on aika monta puuta vielä väistettävänä. Sieltä aukosta ja aivan hyvä, 3 metriä. Mirolla on yli 20 metriä matkaa tässä. On. Ja hyppyputti sinne Pyryn kiekon päälle. Nyt Eeme, otahan birdie. Kyllikki. Radan ehkä vaikeimmille birdiväylille. Vähiten birdiä tullut kyllä tällä 3. kierroksella tälle. Joo. 6 kappaletta. Noniin. Me saatiin yksi niistä videolle. Kuten kuuluukin. Laurin parputti.
pitäisi olla ihan rutiinihommia tuon tason pelaajalle. Sieltähän se tuli. Niin, ajatella, että Eemin ensimmäinen birdie tällä kierroksella tuli tälle väärällä. Joka on kyllä aika hurja. On se joo. Ja myöskin vähän kurja. No sitäkin. Ja näin. Etu 9 taputeltu. Tap, tap, tap. Meidän heittuessa Pyry Joutsen -5. Erittäin kovaa tekemistä. Lauri Lehtinen -3. Ja Miro Ryhänen harmillisella kasilla lumiukon piirti tuonne kutosväylälle, niin se johti siihen, että hän on nyt nollassa tällä kierrokselta. Ja sitten Eemillä tosiaan 4+, johtuen siitä yhdestä quattro-bogista. Niklas Anttila, Rasmus Saukkoriipi tuolla kärjessä porskuttaneet 6 alle tähän vaiheeseen. Ja Joonatan Häme paras -7. Huikea kierros kyllä Joonatanilta. 7 alle vai kierroksen puolikas. Niin kierroksen puolikas. Joo. Kärki tuntuu vähän karkavaa. Me mietitään, että tuossa on niin kuin Niklas Anttila Rasmuksen välillä nyt 8 heittoa ja vielä olisi niin kuin 27 väylää pelaamatta. Niin aika on paljon tekemistä. On kyllä paljon tekemistä kenelle vaan. Mutta hei, kiitoksia, kun katsotte tämän videon. Takaisin luonnollisesti löytyy tältä kanavalta myöskin. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.